alosasukokonaisuus on edelleen yleisin perinteisen morsiamen valinta. Vaaleita vaihtoehtoja löytyy liikkeestämme monia. On sileitä, pitsiä ja kuvioitua pintaa. Rintaliiveissä ja housuissa on malli ja koko valikoima laaja. Meiltä löydät myös kaikki asusteet täydentävän alosasukokonaisuudessa. Anteron kukka on täyden palvelun kukkakauppa, joka on erikoistunut morsiussidontaan. Anteron kukka löytyy Tuomiokirkonkatu 36. Myymälästämme saa asiantuntevaa palvelua. Henkilökuntamme auttaa mielellään sopivan mallin ja koon löytämisessä. Olet tutustumassa myös muihin saatavilla oleviin malleihimme liikkeissämme Idea Parkissa, Tampereen Ydinkeskustassa tai Kauppakeskus Elossa. Mallistot löytyvät myös netistä change.com. Tumman Emman päällä on Patrician Louis-sarjan romanttinen brodyyri-korsetti. Täytteellinen kuppi ja irroitettavat olkaimet. Huomatkaa korsettien pituus, peittävät ja tukevat myös vatsan. Ja vielä viimeisenä Lauran yllä nähtävät sileät taika-morsiussarjan tuotteet sopivat erinomaisesti myös vaativien mekkojen alle. Ja kimpuissa Anteron kukka. Näin siis Patricia.